jätkät, hei, nyt kun koulu ohi, niin me biletetään oikein kunnolla. Tää kesä, ei mitään armoa, ei mitään armoa. Sit kun syksyllä ei tarvi mennä niinku takas kouluun, niin me voidaan bilettää kokonainen vuosi. Miksi te ootte noin hiljaa? Et sä oo sanonut Pasille vielä. Mitä Esa, sä et oo kertonut mulle? Pasi, mä tiedän, että mun olisi pitänyt kertoa tää vähän aikaisemmin, mut minä ja Leo päästi opiskelemaan Jyväskylän yliopistoon ja otettiin paikka vastaan, niin... Okei, okay, no mut tota... No, ei se mitään, mehän voidaan sit kesän niinku bilettää ja... Sit tota, te voitte mennä syksyllä sitten kouluun. Pasi, homman nimi on se, että me lähdetään ensi viikolla sinne. Me ollaan hommattu asunto. Me ollaan kämppiksiä.